Hallo und herzlich willkommen. Wir nehmen euch mit heute in unseren Urlaub. Wir fahren diesmal nach Finnland und haben da so eine kleine Hütte gemietet. Was auch immer. Was auch immer. Also Finnish Cottage 8. Es ist ein Anomalie-Suchspiel. Und ja, wir gucken da mal rein. Okay. Okay. Hä? Mein Gott. Okay. Hei, hän on tullut takaisin. Luulen, että hän oli mennyt. Wait. You're not Timo. How did you get in here? This is a government-restricted area. Okay. Well, that doesn't matter now. Just listen to me carefully. This is not a normal cottage that you walked in. We don't know how, but this place traps people in a loop. If you want to leave alive, you need to follow my instructions. What you see right now is the original state. Look around and memorize it well. Whenever you try to leave, you'll be back in this cottage, right here, like an infinite loop. But something in the cottage may change. We call that a anomaly. If you find one of these anomalies, you need to walk out the back door, through the emergency exit. If there are no anomalies, use the front door. If you make the correct choice, the number on this laptop screen will go up. We believe the loop should end when the number reaches 8. Pay attention. You might make it out. Now, go through the front door. Oh, one more thing. You have my sympathies. Okay. Radio Ale Taverne. Kello on 23. Okay, also wir müssen uns jetzt hier umschauen. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy Ladi. Von dem Mann wahrscheinlich Lordi. Ja. Kommt ja von da oben. So, ein Spinnrad. odotettavissa huomisen iltapäivään asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikkaa sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Kuchen. Päivän Äpfel, Zitronen, ylin lämpötila on Kiwi. 20–25 Siis myös astetta Euro. ja yön oli 5–10 astetta. Ein Heikkoa T-Shirt tai von kohtalaista Bonjour. etelä- ja lännen välistä tuulta. Oh, guck mal, da ist Maan Timo. Ich bin itäosassa nicht sekä Timo. Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa Geh da gestern raus, wenn du eine Anomalie hast oder wie? Genau. paikoin ukkosta. Ich wollte nur mal natürlich gucken, was wir hier so haben, ne? Eine Sauna. Päivän ylin lämpötila tänään Ah, wir sind Pros, ne? Also wir haben uns jetzt alles gemerkt. Huomenna 20–29 Das heißt, jetzt gehe ich hier. astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa. Ich kann mich leider nicht erinnern, ob da eine Finnland-Flagge hing. Oh, guck mal da. Ist das eine Anomalie? Hallo. Sicherheit. Ilmalla Also gehe ich lännestä jetzt hinten raus, selkenevää ne? ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on Nee. tänään 13. Doch, Anomalie. Da war doch Anomalie an der Tür dran, oder nicht? Yön alin 3–7 Ah, astetta. Saunatür. Lämpimintä Tornionjokon laaksossa, heikkoa tai Genau, die will kohtalaista Wanderholen etelä- dran, ja ne? lännen välistä tuulta. Ach, guck mal, easy peasy. Maastopalovaroitus on voimassa maan Gut für etelä- ja Boden. keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan Tropfen. länsiosassa sekä seuraavissa Oh, es tropft von da oben, kunnissa, ja. Kemi ja Kemi. Also Saunatür. Mensch, was ist das denn? Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikalla merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3–7 metriä sekunnissa. Yöstä Joo. alkaen ja korjaa, etelä- ja lounaan välistä tuulta. Hyvä Es scheint mir jetzt heller draußen, aber das wird ja wohl keine Anomalie sein, ne? Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä Eikö niin? tuulta 6–10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja perämeri. Ah! 6–10 metriä Hallo, sekunnissa. du bist eine Anomalie. Perämerellä 8–12 Kleines Wichtelmännchen. metriä sekunnissa. Yön
puolestaan tuuli heikkenee hieman aamulla 6-10 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Also ich kann euch leider nicht sagen, was da erzählt wird. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäkaupunki 4 metriä sekunnissa selkeä. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki 10, Kaakko 2, puolipilvistä 46. Orrenkrug 10, Etelä-Lounas 1, selkeä yli 20. Emäsalo 9, Kaakko 5, Kalpodagrund 11, Kaakko 5, Tolkki 9, So oben über die irgendwas Kaakko noch? 5, Nein. Armaja 9, Kaakko 3, Selkeä 19, Mäkiluoto 10, Lounas bitte eine 2, sein dann, ne? Pokatse Ich gehe jetzt einfach mal hier durch, also ich meine, 4, okay, es war keine. Selkeä 50. Jussareen Das ist aber blöd. 9, Länsi 6, Warte, ich gehe nochmal zurück. Selkeä 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russareen 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä Die Küche 4, war, die Selkeä Farbe war so 40, komisch da, ne? Etelä-Lounas 6, Ja. Vilsantti 14, Pohjois-Koillinen 2, 50. Ach, 0 ist jetzt wieder normal, ne? Das 16, heißt, Etelä 2, Selkeä 50. 10, nee, 0 ist anscheinend nicht mehr normal, okay. 9, Was ist denn da los? Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Etelä-Kaakko 4, Selkeää 20, Nyman 9, Etelä 10, Selkeää 47, Märket 10, Etelä 10, Isokari 9, Etelä-Kaakko 9, Selkeää 20. Laufender Geräusch. Ja, ob das hier diese Bretter sind? 42, Tahkoluoto 11, Etelä 8. Ist mir vorher nicht aufgefallen, deswegen. Podagrund 8. Okay, jetzt sehe ich aber hier keine Anomalien. Selkeä 47. Bredgret Das heißt, ich würde jetzt hier rausgehen, ne? Uusivuoden 7, Etelä 8. Okay, da das sitzt ist, schon einer. das ist eine Valassaaret Anomalie. 8, Etelä 9, Kalla 10, Lounas 2. Wird immer schneller. 15, Etelä-Lounas 9, Selkeää 50. Ulkokalla 6, Lounas 9, Nahkiainen 7, Lounas 11. Raahe 10, Etelä-Lounas Wenn die wenig 11, Körben wird sein oder 50. so. Oulu Vihreäsaari 15, Lounas 8, Oder Kosovo 20. nicht. Marjaniemi 6, Etelä 10, Selkeää 20. Kemi 1 5, Lounas 5, Ajos 7, Itä-Kaakko 4, Selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23, 45. Jetzt sehe ich keine Nyt Anomalien. vuorossa säätiedotus. Stimmt's damit zu? Tiedotukseen sisältyy varoituksia. Ist hier nichts, ne? Maan keski- ja pohjoisosassa tulee Wenn da keiner vom Dachboden baumelt da oben oder so. odotettavissa huomisen Olisi se iltapäivän onneksi. asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeä ja pouta, Aha. mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja mahdollisesti uhkusta. Päivän ylin lämpötila on 20-25 astetta ja yön ali 5-10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15-21, huomenna 20-26 astetta. Yön alin 3-9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä Joo, ich selkenevää würde ja jetzt wieder sagen, poutaa. es ist Päivän keine. ylin lämpötila on tänään 13-20. Yön alin 3-7 astetta. Lämpimintä Tornionjokon laaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta
Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan länsiosassa sekä seuraavissa Lapin kunnissa Kemi ja Keminmaa. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3-7 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen ja etelä- ja lounaan välistä tuulta. Hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Schon wieder Selkämeri, keine, ist jetzt ein etelä- ja bisschen lounaan välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri. Lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa. Perämerellä 8-12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6-10 metriä. Ah! Oh Enimmäkseen Gott, hyvä da näkyvyys. kommt jemand mit einer Axt da durch. Saimaa. Etelän puolesta sagen, das ist eine Anomalie. 6 metriä sekunnissa. Oh, Yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa. holla. Myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta. Tuuli itäkakko, Se on noch keine doppelt 4 gekommen, metriä ne? sekunnissa selkeää. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki 10, Kaakko 2, puolipilvistä 46, Orrengrund 10, Etelä-Lounas 1, selkeää yli 20. Yksi, sagt er immer. Emäsalo 9, Kaakko 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Harmaja 9, Kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2, Pokatsena Joo. 10, Länsi-Lounas 4, selkeää 50. Jussari bewegt sich, nichts 9, tropft. Länsi 6, selkeää 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russaria 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, selkeää 40, Etelä-Lounas 6, Vilsantti 14, Pohjois-Koilinen 2, 50. Kotka-Säntö 16, Etelä 2, selkeää 50, Rajakari 10, Lounas 3, Fagerholm 9, Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Etelä-Kaakko 4, Oh, der Fernseher ist aus. selkeää 20. Ach, guck mal. 9, Etelä 10, selkeää 47, Märket 10, Etelä 10, Iso-Kari 9, Etelä-Kaakko Joo, 9, jetzt wohl sagst. selkeää 20. Kylmäpihlä 13, Etelä 10, selkeää 42, Tahtoluoto 11, Etelä 8, selkeää 50, Vuodagrund 8, Etelä-Kaakko 10, selkeää 47, Bredgret 14, Etelä 7, Stursboden 7, Etelä 8, Valassaaret 8, Etelä 9, Kallan 10, Lounas 12, Tankkarne 15, Etelä-Lounas 9, selkeää 50, Ulkokalla 6, Lounas 9, Nummer. 7, Lounas 11. Die auch hingehen und irgendwelche Sachen, Lichter ausmachen an der Stelle oder so. Ne? Auch dann, wenn die also im Fernsehen schon machen. Vihreä saari Ja. 15, Lounas 8, 20. Ich warte immer noch, dass der da oben was macht hier. Etelä 10, selkeää 20. Kemi 1, 5, Da bisher Lounas nichts 5, aus, ne? Jetzt Ajos sieht auch nichts 7, aus, ne? Itä-Kaakko 4, selkeää 50. Dann. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Oh, so close. Wir haben Erfolg. Radio Ale Auf Taverne. 7 gescheitert. Kello on 23, Kann jetzt echt nicht wieder total blödes sein. Nyt Ne? vuorossa säätiedotus. Ja, es kann ja auch Ja, sein, Auch dass vielleicht wir... wiederholen jetzt nicht immer an einer Stelle jetzt irgendwie in Kack, wo man Maan nicht keski- sieht. ja pohjoisosassa tulee paikoin kuurosateita. Also Odotettavissa bis jetzt waren es ja schon huomiseen eher asti. offensichtliche Sachen. Maan Ne? Also länsiosassa so. Bantaschief laajoilla ist immer alueilla so, ne? selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja joo. mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20-25 astetta Ja, ja yön Namenflämme ali draufsteht bei dem Ding 50 da oder so. astetta.
Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Ich gucke halt immer, dass hier die 3 Schüsseln sind und die 3 Handtücher. Vielleicht nicht das Auge da drin liegt oder so, was du da jetzt für hattest. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15. Gerade hätte ich gedacht, dass das Feuer ein bisschen höher ist, aber. Huomenna 20-26 astetta. Nee, das ist. Yön alin 3-9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lännestä selkenevää ja poutaa. Oh, da! Päivän ylin lämpötila on tänään 13. Also man muss näher rangehen. Yön alin 3-7. Siehst ja von weitem gar nicht. Lämpimintä Okay. Tornionjakolaaksossa. Das ist jetzt ja schon mal ein Heikkoa tai Hinweis, ne? kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Verschweicht. Varoitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan Also. länsiosassa sekä seuraavissa Alles genau Lapin angucken. kunnissa Kemi ja Keminmaa. Suomella War das immer auf? etelä- ja lännen välistä Joo. tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Hier so ein Pohjois-Itämeri ja Saaristomeri, etelä- ja lännen välistä tuulta 3-7 metriä War das sekunnissa. immer so farbig? Ja, Yöstä ne? alkaen lounaan, korjaan, etelä- ja lounaan välistä tuulta, hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri, lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa, Perämerellä 8-12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman, aamulla 6-10 metriä sekunnissa, enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Etelän puolesta tuulta 2-6 metriä sekunnissa, yöstä alkaen 4-7 metriä sekunnissa, myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta, tuuli itäkakko 4 metriä sekunnissa selkeä, näkyvyys 50 kilometriä. Außen am Fenster. Kotkarankki, Joo. 10, Kaakko 2, Oo. puolipilvestä 46, Orrengrund 10, Etelä-Lounas 1, selkeää yli 20, Emäsalo 9, Kaakko 5, Kalpoidagrund 11, Kaakko 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Armeja 9, Kaakko 3, selkeää 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2, Pokatsää 10, Länsi-Lounas 4, selkeää 50. Jussaree 9, Länsi 6, selkeää 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russaree 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, selkeää 40, Etelä-Lounas 6, Vilsantti 14, Pohjois-Koillia 2. Kotka Säntro Geht noch dem 16, Schnee, Etelä schon. 2, selkeää 50, Rajakari 10, Lounas 3, Fagerholm Die besteht 9, anderes so nicht. Etelä-Kaakko 3, Kummelingen 11, Etelä-Kaakko 4, selkeää 20, Nyman 9, Etelä 10, selkeää 47, Märket 10, Etelä 10, Iso-Pari Ja, ich würde sagen, ist nix. selkeää 20, Kylmäpihlä 13, Etelä 10, selkeää 42, Oh, es war doch irgendwas. Tahkoluoto Ach, 11, sehr ärgerlich. Etelä 8, selkeää 50, Pohjois-Grund 8, Etelä-Kaakko 10, selkeää 47. Das Problem ist, dass die ersten so auffällig waren. Etelä Ja, 7, offensichtlich war das jetzt Genau. wieder so. 7, Und jetzt ist wieder irgendwas Kleines. Valassaari 8, Etelä 9, Kallan 10, Lounas 12, Tankkarne 15, Etelä-Lounas 9, selkeää 50, Ulkokalla 6, Lounas 9, Nahkiainen 7, Lounas Aber was, 11, was? Raahe 10, Etelä-Lounas 11, 50, Oulu Vihreä saari
15, lounas 8, 20. Marjaniemi 6, etelä 10, selkeää 20. Kemi 1, 5, Ah! 5, ajos Schatten. 7, Itä-Kaakko 4, Der war selkeää so eigentlich nicht da. 50. Okay. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Das Dach weg. Tiedotukseen sisältyy Guck mal da varoitus. oben, das Dach weg. Ein Maan Glasdach. keski- ja pohjoisosassa tulee Tänä vain. noin kuurosateita. Odotettavissa Das huomisen ist ein iltapäivän Screenshot wert. asti. Ahaha. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa, mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön ali 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maan itäosassa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa jotkin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän ylin lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–26 astetta. Yön alin 3–9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lämpästä selkinevää ja poutaa. Päivän ylin lämpötila on tänään 13–20. Yön alin 3–7 astetta. Lämpimintä Tornionjokolaaksossa, heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen välistä tuulta. Maastopalovaroitus on voimassa maan etelä- ja keskiosassa, Pohjois-Pohjanmaan Nichts am länsiosassa Fenster, sekä nichts hier. seuraavissa Lapin kunnissa, Kemi ja Ja. Kemin. Traue ich mich ja wieder vorne auszugehen. Suomenlahti. Etelä- ja lännen välistä tuulta alle 10 metriä sekunnissa, päivällä alle 14 metriä sekunnissa. Ist das eine andere Flagge? Päivällä rannikolla paikoin merituulta, hyvä näkyvyys. Pohjois-Itämeri ja saaristo. Gelb? Etelä- ja Weißblau? lännen tuulta 3–7 metriä Das ist in sekunnissa. Schweden, oder? Yöstä Nee, alkaen Finnland. louna, Also, Korea. das, ja, aber ist das, war das nicht gerade weißblau? hyvä Ja, geh näkyvyys. mal raus. Dann ist das so. Geh Ahvenanmeri raus. ja Selkämeri, etelä- ja lounaan välistä tuulta 6–10 Finnische Flagge, meine ich. sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri. Weißblau, guck. 6–10 No, metriä okei. sekunnissa. Perämerellä 8–12 metriä sekunnissa. Yön mittaan tuuli heikkenee hieman. Aamulla 6–10 metriä sekunnissa. Oh, das war's im Enimmäkseen hyvä Ofen. näkyvyys. Das war Saimaa. vorher nicht da drin. Etelän puolesta tuulta 2–6 metriä sekunnissa, yöstä alkaen 4–7 metriä sekunnissa, myöhään illalla pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, muuten hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 21. Haapasaari, lämpötila +11 astetta, tuuli Itä-Kakko 4 metriä sekunnissa selkeä. Näkyvyys 50 kilometriä. Kotkarankki 10 Also, Kaakko die ersten 2, 3 Sachen, die haben wir so in Sicherheit gewägt. Etelä-Lounas 1 Joo. selkeää yli 20. Aber jetzt da. Emäsalo Da noch so 9, große Kaakko Sachen 5, dabei. Aber Kalpodagrund 11, Kaakko 5, Tolkki 9, Kaakko 5, Harmaja 9, Kaakko 3, Selkeä 19, Mäkiluoto 10, Lounas 2, Pokatsä 10, Länsi 4, Selkeä 50. Sitzt doch keiner in der Ecke. Jossain 9, Länsi 6, Selkeä 20. Hanko Tulliniemi 10, Länsi 3, Russakö 10, Länsi 5, Lounas 3. Etelä 4, Selkeä 40, Etelä-Lounas 6, Vilsantti 14, Pohjois-Koillia Jaa. 2, 50. Kotka-Säntö 16, Etelä Siinä on 2, yksi ollut, Selkeä no. 50, Rajakari 10, Lounas 3, Fagerholm 9, Etelä-Kaakko 3, Kummola 11, Ah. Etelä-Kaakko 4,
selkeää 20. Nyman 9, etelä 10, selkeää 47. Märkät 10, etelä 10, Isokari 9, eteläkaakko 9, selkeää 20. Kylmäpielä 13, etelä 10, selkeää 42. Tahtovuoto 11, etelä 8, selkeää 50. Ah, hier. Puodakki Fahrradreifen. 8, eteläkaakko 10, selkeää 47. Bredgren 14, So, hier etelä waren wir schon 7. mal. Stuursboden 7, Willkommen auf etelä 7. 8. Valassaaret 8, etelä 9, Kallan 10, lounas 12, Tankkarne 15, Ja, noch nichts doppelt. etelä-lounas 9, selkeää 50. Ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas 11. Raahe 10, Okay, etelä-lounas also ich 11. kann nicht sagen, ob der Schrank da unten immer so aussah. Oulu, vihreä Den saari beiden helleren Dingern. 15, Doch, lounas oder? 8, 20. Marjaniemi 6, Oh, guck mal. etelä 10, selkeää Okei. 20. Good. Kemi 1, 5, Tja. lounas 5, Aila Oh, stimmt, wir müssen ja noch ein. Ah, Mist. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23:45. Nyt vuorossa säätiedotus. Tiedotukseen sisältyy varoitus. Ich bin bestimmt noch ein Erfolg, wenn man jetzt nicht das schafft. Ne? Pohjoisosassa tulee Joo, paikoin garantiert. kuurosateita. Hyvä, gleich sehen. Odotettavissa huomisen iltapäivän asti. Maan länsiosassa laajoilla alueilla selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20–25 astetta ja yön oli 5–10 astetta. Heikkoa tai kohtalaista etelä- ja lännen tuulta. Maan Kein itäosassa extra sekä Schatten. Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen poutaa. Iltapäivällä alueen pohjoisosassa joitakin sadekuuroja, paikoin ukkosta. Illemmalla myös idässä. Yöksi sää poutaantuu. Päivän yli lämpötila tänään 15–21, huomenna 20–26 asti. Yön Ich sag kein Auge. Nee. Heikkoa tuulta Lapissa, Nichts oben. vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin yksittäisiä sadekuuroja. Aluksi Etelä-Lapissa mahdollisesti myös ukkosta. Illemmalla lämmästä Joo, selkeää dann ja poutaa. versuchen wir unser Glück, ne? Lämpötila on tänään Gewonnen! War das eine Vollversion? Ja, fertig. So der. Hallo? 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 Oh, 14 von 36 Anomalien. Okay, also es können noch ein paar kommen. Kann noch ein paar kommen, ja. Finnish Cottage 8. Okay, wo wir das herhaben, aber wirklich, also irgendwie mal. Ja, ich habe Ich- mir irgendwann das gekauft bei Steam, ne? Und dann vergessen. Dann vergessen, genau. Ja, ich habe noch eins, was ich gekauft habe und vergessen habe. Das sehen wir dann beim nächsten Mal. Was auch immer. Namen haben wir auch vergessen. Irgendwas mit dem Hotel. Oder gab es so viele? Dann habe ich das ja, gekauft und vergessen. Okay, das war jetzt Finnish Cottage 8. Vielleicht machen wir irgendwann mal einen zweiten Teil dazu. Mal schauen. Gut, dann vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.